No niin, hyvää iltaa kaikille. Se on Klapa täällä jälleen pelataan tänään tuo ilmakuvia Suomesta. Ja enkö tämmöisen olisin pelannut samantyylisen kartan? Tai on pelannutkin kyllä joo, mutta tätä vissi en ole pelannut tämmöistä karttaa. On pelannut Suomen järvet, jotka oli ilmasta tyylistä. On pelannut joku drone-kuvat Suomesta, tai niinku drone taustat Suomesta parikin semmoista. Mutta tätä en ole pelannut, oliko tällä nimittäin meidän nimme ei näy täällä. Jos mä oman niin pelannut tätä mappia, täällä näkyy minun nimi sitä, mutta nyt ei näy, niin joo, pelataan tämä ilmakuvia Suomesta, katsotaan. Miltä näyttää? Eka kuva on helppo, joo. En tiedä, en koko kuva, kun sanoin, että helppo, niin oli vielä plurrahtu tuo. Mutta en välttämättä paha hotelliravintola. Katolla niinku romuuka saa tuolla. Ja romua täydä, mitä ihmettä. Niin pitää olla katolla on niin paljon roskaa. Onko jostain remontista jäi sitä nyt tuonne kaikki? Ei, täällä on linjat asema tuo muuten. Onko tuo tutun näköinen? Ei. Mutta on tässä tämmönen perinteinen maisema. Joki virtaa vieressä ja eipä nyt oikeesti tässä muuta sitten infoota ja ollaan. Joku korkea torni on tuolla tai mikäli. Tämä perussavupiippuja löytyy. Mutta joku vesiturni olevinnaan vai? Täällä on toinenkin joki. Onpa muuten siisti paikka kuitenkin, kun miettii. Se on niinku olemmilla puolella virtaa kuin joki tässä. Ja sitten se on niinku millä urheilukenttäkin tässä joen välissä. Tosi hieno näköinen. On hyvässä kunnossa näyttäisi olevan tuo kenttä. Sitten silta on tuossa jo menneet tuonne mehtään. Lidlikin löytyy. Tuolla olisi kyltistä kaikki, mistä näkisi liikenneympyrästä lähtien. Mutta mikä on semmoinen kaupunki, joka on niin ympäröity joella sitten, tai joku tämmöinen pienempi paikka, kunta, kylä. Tuolla on vissi joku, saattaisi olla koulu ehkä, en tiedä, voi olla. Tuolla on kirkko, saattaa olla palolaitos tuolla, S-kauppaa löytyy. Ei niin kovin iso paikka ole, mutta vaikuttaa niin kuitenkin kivalle paikalle silti. Tuolla on tuolla puolella enemmän sitä omakotitaloja. Joo. Missä tämä onkaan, niin on hieno paikka. Ei ole mitään karjoa, mulla on päässyt, että jonnekin tänne voisi veikata. Jonnekin niin tänne länteen päin. Nyt pitäis vain keksiä, että mikä tämä sitten voi olla. Iso kyrö. Oisko? Tässä on vain yksi joki sitten. Missä se toinen on? Harmi nyt, että niinku ei ole tietoa, mikä tämä voisi olla. Missä on kaksi jokihommaa. Mikä tuolla oli? Tuottajamaja, joo. Mä selvitän niin kahta epätavasti karttaa, jos löytyisi semmonen paikka. Jotenkin näyttää, että mä olisin ennemmin länttä kuin jotain Itä- tai Keski-Suomeen. Saanko mä tuossa selvää, mikä tuo on? Tuossa on tuo vihreä lätkä, se tien numero. Ja onko se just se Eurooppa-tie, taitaa olla niinku se E-alkunen. Sitten on tuossa on punainen tie, se on aina semmoinen iso valtatie, olisiko nelostie? Mä en vaan tiedä, missä nelostie on, olisiko hetkinen. Nyt pitäisi nelostie löytää, sitten mä saatan tietää, missä tämä on. Mä en ole yhtään tietoa, missä nelostie on täällä. Mä en oikeasti muista yhtään näitä tiehommia. Ja vaan tuli tyyli, että vitostie menee ja ysitie tiettyihin paikkoihin. Tuo niin voi olla sitten nelostie. Sitä vielä sairaalan kuvaa. Eikö täällä mukaan oikeasti ole nelostietä? Onko se täällä niinku jossa täällä päin? Onko se ihan niinku täällä idässä? Kutostie on täällä.
Joo. Enkä mä sitä koneellisesta löydä kartasta ollenkaan. Semmoinen nyt tiedän olemassa, mä sen kyllä tiedän, mutta... Onko se olla näin kuin ylhäällä? Ei se niinku täällä Lapissa päin, se ei ole tämä paikka. En minä tiedä, missä tämä on. Vihjeitä on aika niukasti jo... Tuonut tiehommakkiin, mutta sitä ei näy täällä, en mä löydä tietää kartasta, niin ihan samaa. Joo. Tässä nyt olisi kaksi tavallaan. Tämä ei vaan täsmättävä sitten paikka yhtä, tämä on niin pieni. Tuonne kurikka meidän on lyötä, vaikka mä et niinku muuta katsonut tähän hättään keksi. Joo. Ai se oli kuitenkin sitten ylhäällä, okei. Okay. Niin ei sitten vitun oli se tie, mikä mä näin se vihreä lätkä. Täällä on kaksi, joo. Ei ollut mitään, että se on näin... Ylhäällä. Tosi hienonnäköinen paikka tuo oli kyllä. Perhanaa. Mikä en tainnut tänne päin yhtään kaatoa, kun mä ajattelin, että se voi olla näin ylhäällä, mutta oli se sitten joo. Eka kohta ihan niinku, ihan täysin persille. Nyt täällä joku laskettelurinne homma. Näistä mulla on tosi vähän tietoa. Täältä niinku tulee vaan tie. Menee ohi. Tässä on tämä. Tämä on aika korkeata, niin kuin, tai tämmöisiä niin tyhjiä huippuja. Kaljuuntunut on nuo. Nyt tästäkin pitäisi miettiä, niin kuin päätellä, ei mulla mitään käynyt. Tämä ei hirveästi näy taustalla mitään. Mikä niinku tuokin tuossa on. Niinku niitä tämmöstä ruskeita. Joo, näköjään on mulle nyt vaikeita kohtia. Mikä nyt tämä nyt ois? Ei ainakaan himos, ei ainakaan oo. Ei oo tahko. Ja niinku selvästi mennään nyt niinku Lappiin päin. Rukaa nyt en usko kyllä, ei näytä yhtään. Täällä olisi enemmän, täällä olisi enemmän kaikkea paskaa. Ja kyllä ehkä jossain mäkihyppytornit ja muuta, mutta täällä ei ole tämmöinen kaikkein hiljainen paikka. Niin. Nyt joutuu niin oikeasti miettimään. Usalla voisi olla. Täällä on joku... Onko täällä joku paikka täällä edes? Täälläkin tunturi on. Kyllä tällaisia joku laskettelukeskus tällä on. Ehkä. Mutta niin, onko tämä kisteliä alhaalla? Täällä on kuitenkin niin silmän kantamattomiin niin mehtää vaan. Tällaista niin alkaa niin erämaalta näyttää osittain. Niin tuolla ihan täysin näyttää erämaalle jo. Että missäpä ollaan, kuka tietää, Särkijärvellä ei olla siellä. Haluaisinko laittaa tänne jonnekin? Mutta niin. Onko täällä joku niinku rinne täällä ees? Joo, meidän varmaan tuonne sallaista laadittaa, mä niinku muutakaan tätä löydä. Just jos olisi täällä, jos mitä katoin tota, okei, no niin. Siellähän me oltiin. Varkaan yllästunut, ei vittu. Joo, seuraava, ihan samaa. Tämä kartta on jo mennyt ihan reisille. Mikä saari tuolla on? Onpa muuten tumma vesi. Näkin näyttää sille. Mikä tuolla kuin haamu tuolla?
Nyt tässä veikattaa sitten nopeasti, että tämä kartta oli mennyt ihan reisille. Mitä mä järvestä voisin päätellä, että missä oltaisiin. Pelto on paljon. En nyt perustella Länsi-Suomi tietenkin soittaisi kelloja heti, mutta... Ehkä jotenkin tuttu paikka. Kalajoki. Ehkä ei. Tämä on kuitenkin niin tämmöinen pieni hiekka-alue. Se on iso se Kalajoella. Tämä nyt ei niinku... Ja nyt tässä on täällä joku hyppypaikka täällä keskellä. Tämä on nyt käytössä niinku uimarantaa, kun on paska. Täällä on varmaan hiekkarantaa, laituri ja... Niinku tämmöinen uimapaikka selvästi. Joku uimarata hommaakin tuossa, joo. Voidaan niinku vettä ilman mitään paineita. Käyn nyt tämän tunkin sitten. Jossain lännessä ollaan minun mielestä, mutta missä päin? Voitko laittaa... Nyt kun ollaan sen verran... 6 tunnin laittaa kosken korvaan. Nyt tekisi kossua, eli niin tänne vaan. Tuo ympärille. No tuossa siellä tääkkö. No ei se noin iso oo. En tiiä. Hienoja on kohteet, mutta... Joo. Täällä Liminka vasemmalla puolella, Rantakylän kappeli, Rantakylän portta, täällä kyllä mitään lampea oo. Niin se on joku tekolampi tehty sitten varmaan siihen. Mutta Rantakylä kuuluu tämmönen virkistysalue. Tota nyt sekin kivaamassa tuota voinut tietää, tuli niin outo kohta. Tääs täällä on tehty. Tämmöstä on niinku semmoista kaistaleet tänne tehty. Jotenkin hienon näköinen paikka on nyt tämäkin, että sä kahtoo, niin hyvin on muodottossa menneet. Hienot peltoalueet löytyy. Täällä on niin vähän näyttää, että olisi golfrataa, tämmöinen tyyppinen. Tämmöisiä niin vesiesteen tyyppisiä, tämmöisiä hiekkakuoppeja, tämä on joku golfrataa selvästi. Tuolla on joku pikku mäkitorni sitten, mutta tuntuu, ei välttämättä ole niistä isoista mäkitornista, jota kaikki tietää. Mutta ei näytä, että mä olisin niin kuin merta. Ei jotenkin ei tule semmoista fiilistä yhtään. Tietenkin voi olla merta, mutta epäilen. Epäilen vaan, että ei ole. No tosi hieno, tämäkin tosi hieno maisema on taas saatu, mutta tieto on niin kuin täysin olla, että missä ollaan. Täällä on semmoista joku isompi paikka täällä. Onko se joku Naantali, että tämä on joku meri, että tämä on joku Naantalin paikka. Tuli joku Naantali vaan yhtäkkiä mieleen, en tiedä mistä, mutta... Täällä on joku iso tämmönen kylpylätyyppinen tai hotellityyppinen ratkaisu täällä on. Mistä on golfkenttä tässä kyleessä lyöty. Joo, enpä tiiä. No varmaan Naantali iskettää tämä. Täällä nyt kuitenkin on tätä aluetta täällä. Tämä on sitten se meri, mikä tässä on tämmöisessä määrässä, ei merta ole, mutta voisi olla sitten merta. Niin kun, nämä nyt ei täsmää oikein yhtään nämä... Paikat täällä ei kyllä täsmää yhtään. Eikä nyt täällä mitään golfkenttääkään näy. Mutta mennään nyt täällä, mikä nyt tää... Tuli nyt ekana mieleen. No ei. Oltiin sitten... No vuokatti on tuttu joo, mutta en oo täällä Katinkulassa käynyt. Oli se kylpylä kuitenkin. Sen tuli sitä kylpylää on rakennuksista. Joo. Mutta kaikki nyt Katinkulan tietää joo, mutta niin... Tässä kahtotta näitä muotoja vähän tässä. Joo, kyllä me oltiin aika tarkalla oikeassa kohdassa. On se saari, mikä näkyy siellä takana ja se on se vissi se muoto, mitä mä ihailin siinä. Joo, kyllä se takanalle hieno paikka oli, mutta nyt on mennyt niin 4 kohtaa ihan väärin. Tuleeko kartta, että kaikki menee väärin? Tosi harvinaista on semmoinen, mutta nyt taitaa, onko se mennä kaikki väärin. Ja sit on pakka nyt tämä keskellä tien päällä ollaan.
Jaa. Mä nyt tässä voi julistaa, että 5 kohtaa meni väärin. Eli mä tää kaupunkin arvaa jostain hatusta pitämällä ihan oikein. Nyt ei soita tämä yhtään taas kelloja. Onpa kyllä ruosteinen fiilis ollut tähän oikeesti jaksoon. Aivan niinku kauheita. Tämä iso kaupunki on, kun taustalla on vaikka mitä rakennusta. Tuolla on vesiturnia ja kaikkea tornia ja piippua ja korkeampaa taloa. Joo, ehkä oletettavasti ehkä merta tuolla taustalla. Jotenkin mä näyttää, että mä olisin niin sisämaata silti. Eikö helppo sanoa se Helsinki-Espoo, mutta niin. Tässä tuntuu, että voiko olla, mutta tulee ehkä voi olla kauempana se. Joo, on tämä kyllä aika iso. Mä veikkaan sen etelään. Ja tuota nyt meni kaikki väärin. Mennäkin tänne niin tosi perälle. Perälle veikattaa itsemme. No, meni se vikaisesti tavallaan oikein, vaikka oltiin Helsingin puolella tuolla Konalassa, mutta jotain nyt pelastettiin vähän, mitä oli pelastettavissa. Joo. Kyllä se on vissiin sitten jotain merenlahteen näkyy taustalla. Tää epäili, joo. 5 kohdasta 1 meni oikein. Sitten me käyn tavallaan, ei harmita, 3 kohta oli ihan mahoita, en olisi tiennyt. 4 kohta oli vähän niin ja näin. Tiesi, että se on joku kylpylä, mutta sitten en siitä eteenpäin, en tiennyt. 1 kohta oli tosi hieno kohta, mutta siinä ei ollut mitään info. 2 kohta, niin olisi voitu tietää, kyllä helposti oli ylläs. Täällä mietinkin, että oliko täällä joku laskettunut paikka täällä, jossa mä sanoin ääneen, mutta en minä muistanut. Joo. Periaatteessa olisi voinut pienemmillä tai eri valinnoilla olisi saatu hyvä tulos. Olisi päästy yli 10 000, jos olisi saatu 2 vaikka oikein lähemmäksi tuonne. Toi mä olisin laittanutkin tuonne, olisin laittanut. Mutta tuolla tässä joksitellä meni ihan päin helvettiä. Harvi minä huonosti on kartta mennyt, mutta nyt meni. Kiitoksia ja joo, hyvää yötä vaan.